Liittykää tällaiseen jengiin nimeltä Grindaaja tai... Tai muuten en tilaa niitä, jotka ei oo tilannut mua. D. Mutta liittykää silti Grindaajat jengiin. Koska täällä on mukavaa porukkaa. Käykää tilaamassa muuten tämän tyypin kanavaa, jonka nimi oli... Ottakaa hetki, mä käyn tsekkaa, mikä sen kanavan nimi oli. Eli tässä on sen kanava. Tää on Mr. Jomppa, niin käykää tilaa Mr. Jomppa YouTubesta. Voi helko. No, pystytte laittamaan kello, mutta se on aina niin, että kun esimerkiksi, kattokaa. Kun laittaa esimerkiksi, kattokaa nyt, kun tilaa. Sitten kun yrittää mennä laittaa kelloa päälle, se ei toimi. Mut kattokaapa. Tilaa. Joku, voi, tää meni pieleen. Eikä se on niinku, tälleen mene tänne. Sitten tilaa tästä. Niin miksi se toimii nyt tälleen? No okei, kiitos kun katsoit tätä videoon. Tilatkaa mut, pistäkää tykkäys ja käykää tilaa Mr. Jomppa YouTubesta. Se on kuitenkin ensi videoon, se on moro!